Uusiko Mario Kart todella maailmaa, vai onko se vain tuttua kaavaa uudessa paketissa? Lupaan kertoa vastauksen tässä arvostelussa. Mario Kart World on odotettu uusi osa legendaariseen kilpa-ajopelisarjaan. Se jatkaa Nintendon rakastetun brändin perintöä. Monet pelaajat ovat odottaneet tätä hetkeä innolla. Tämä peli muistuttaa klassisia arcade-kilpa-ajopelejä. Se on kuin Crash Team Racing, mutta Nintendon omalla twistillä. Pelissä yhdistyy taitava ajaminen ja esineiden kaaoksen hallinta. Mario Kart World voi esitellä täysin uusia esineitä. Kenttäsuunnittelu hyödyntää nyt globaaleja teemoja. Radat vievät pelaajat ympäri maailmaa. Uusia ajoneuvoluokkia tai hahmoja voi tulla. Mario Kart World rakentaa sarjan vankalle pohjalle. Se jatkaa edeltäjiensä viitoittamaa tietä. Uusia ratoja ja hahmoja on luvassa. Se tuo lisää sisältöä aiempiin osiin verrattuna. Mario Kart Worldin pelattavuus on sarjalle tuttua. Ohjaus on tarkkaa ja helppoa oppia. Esineiden käyttö on keskeinen osa kilpailua. Tämä luo peliin jännitystä ja yllätyksiä. Grafiikoilta odotetaan korkeaa laatua. Ne ovat todennäköisesti värikkäitä ja yksityiskohtaisia. Hahmomallit ja radat näyttävät upeilta. Sarjan visuaalinen ilme on aina ollut huippuluokkaa. Pelin äänimaailma on perinteisesti ollut iloinen. Tuttuja kappaleita kuullaan uusina versioina. Äänitehosteet ovat selkeitä ja hauskoja. Hahmojen ääninäyttely on tunnistettavaa. Mario Kart Worldin tarina ei ole keskiössä. Sen sijaan maailma laajenee uusiin teemoihin. Radat voivat viedä pelaajat eri puolille maapalloa. Tämä tuo peliin monipuolisuutta. Plussat. Tämä peli tarjoaa tuttua ja koukuttavaa ajamisen iloa. Monin peli on aina ollut sarjan vahvuus. Uudet radat ovat todennäköisesti luovia ja yllättäviä. Miinukset. Uudistusten määrä voi jäädä arvoitukseksi. Jotkut fanit kaipaavat syvempiä yksinpelin kokemuksia. Tekoäly voi ajoittain tuntua epäreilulta. Tämä peli sopii kaikille Mario Kart-sarjan faneille. Se on täydellinen valinta monin pelaajille. Myös uusille pelaajille se tarjoaa helposti lähestyttävää hauskuutta. Mario Kart World on jälleen kerran vankka suoritus Nintendolta. Se on hauska ja koukuttava kilpa-ajopeli. Tuttu kaava toimii edelleen erinomaisesti. Suositukseni on osta. Arvosana 8,5/10. Jos haluat rehellisiä peliarvosteluja suomeksi, ilman höpinää ja ilman sponsorihöpötyä, tilaa kanava. Uusi arvostelu tulossa pian taas. Lisää Peli.Helsingin sivuilta.